päivää. Tänään matkalla Saariston Puoti Liperi. Google-arvostelut 4.6. Arvosteluita 380. Aika kova. Aika kova. Katsotaan kohta. No niin. Nyt, arvon ihmiset, olemme jännän äärellä. Spianata, pepperoni, gorgonzola ja uusi yritys. Bearnaise kastike pohjalla. Tähän sitten pokerituplausääni. Oi. Nyt pienimmät ihmiset korvat lukkoon. Voi sian perse on hyvännäköinen pizza. Huhhuh. Oi. Ei sliceina. Onneksi on. Puhukko saa? Katsotaan pohja vielä pikaisesti. Jännä tuntunen. Ruokajuomana. Mitä lie? Jyrki, tuohan sieltä Toyota takaa. On hyvä. Herra Sukula on tyytyväinen. No huhhuh. Mitäs sanoo vieraileva tähti Simo? On hyvä. On aivan helvatun hyvä. Aika siis. Tonne piti tehdä niinku varaus. Ei siis pöytävarausta, vaan suositeltiin, että tehkää varaus, jos tuutte syömään, että saa varata varauksen tehneille tarpeeksi pizzapohjia, ettei lopu kesken. Luki nettisivuille, että voi mennä 500 pizzaa päivässä. Aika sairasta. On kaikki elementit on kohdilla. Komppaan työtoveriani. Kaikki elementit kohdalla. Tää pohja, tää on aivan sairaan hyvä. Siis tää on aivan sairaan hyvä. Siis gorgonzola pizzatäyte. Ei varmaan parempaa juustoa pizzaa. Me laita kuva tähän. Siis jos puhutaan fantasia, tässä oli muutakin ihan hyviä pizzoja listalla. Mutta jos puhutaan fantasia pizza listasta, niin me laita kuvan, minkälainen pitää olla sitten lista, niin minkälaisia tuotteita sieltä on hyvä löytyä. En ole varmaan Suomessa törmännyt laajempaa valikoimaa. Tai Suomessa, en nyt muualla törmännytkään mihinkään. Aivan prima. Siis Liperi. Joensuusta, en tiedä. Kauas ajettiin autolla. Aika kauan. Tää on ihan järkyttävän hyvä pizza. Tää bearnaise kastike pizzan pohjalla toimii siis kun... Kattokaa, siinä on pastraamia. Pastraamia täytteenä. Joo, gorgonzola juustosta tuli kyllä yksi lemppari. Joo siis... Harvoin kun sitä ei saa vaan mistään muualla. Niin ei saa, pitää tulla Liperiin syömään gorgonzola juustoa pizzapää. Me en tajua. Joensuun seudulla voisin väittää jo nyt, että missään ei ole näin paljon näin hyviä pizzapaikkoja. Damarco, Pizzapojat, paitsi se yksi. Heinosen leipomot, ei saateri. Kattokahan nyt. Paljon puhuttu kuppipepperoni on siinä. Ja on valkosipulia, ei mitään semmoista saatana avaruusmuhjua. Niin kuin jossain. Ilman varausta olisi varmaan joutunut mennä aika pitkään, mutta nythän me on jouteltu ehkä kun vartti. Ei ole nyt tomaattikastiketta mistä marvattaa, mutta siis me uskon tämän esityksen jälkeen, että tomaattikastikekin olisi ollut varmaan ihan hyvä valinta. Siis, en tiedä. Nyt menee ihan pohja, 10 pistettä. Täytemäärä, aivan helvetin hyvä. Siis aivan mahtava. Kunnon valkosipulia.
Ja vaikka on rasvaset täytteet, niin täytettä ei ole niin paljon, että tää lättö olisiko mikäkin yömyöhää Kebulasta ostettu oksennus. Kattokaa nyt. Gorgonzola. Uusi, ehdoton täytelemppari. Pepperoni ja gorgonzola. Muuta ei ihminen tarvi. Hinta oli, mikä se nykyään on, 17 €. Mutta tässä tapauksessa, kun tää on täällä aivan hornan perseessä, niin mie anna tälle nyt vähän siimaa, koska täällä todella kaukana, niin ymmärrän. Tänne on kaikki kallista tuoda. Sovitaan näin. Jos suunnittelette kesäreissua mihinkään päin, niin ajakaa tätä kautta. Arvosanaksi, no ei ole tomaattikastike pohjaa, vaan bearnaiskastike, joka on siis aivan mieletön. Siis kokonaisuus, kaiken kaikkiaan, pohjareunat, täytteet, täytevalikoiman määrä, kaikki, maku, musta pippuri maksutta päälle ja oregaanot ja sanotaan nyt, että 61 arvostelua se vei. En ole ihan varma, mutta mun mielestä nyt sanotaan, että ekaa kertaa yli 9. 9 plus. Ei, kyllä me sanon, ainakin tällä bearnaiskastikkeella ja gorgonzolalla ja näillä 2 lihatäytteillä, niin no, Juho sitä toivo. 9,5. 9,5 on tää on ihan kannatti lähteä. Ja vielä vierailevalta tähdeltä ääniarvio. Kyllä se on 9 plus eli 9,25. Näillä mennään. Näillä mennään. Kiitos. Hei.